Suomen terästekniikka on vuonna 1992 perustettu perheyritys. Olemme monipuolinen konepajatuotannon, metallien pintakäsittelyn sekä järjestelmien kunnossapidon osaaja. Valmistamme ja markkinoimme Mavatec-dekontaminaatiojärjestelmiä pelastus- ja puolustusviranomaisille sekä kemian teollisuuteen. Teemme muun muassa VR:n raskaan veturi- ja vaunukaluston peruskunnossapito- ja pintakäsittelytöitä. Esipuhdistamme putket, palkit ja pienemmät maalattavat kappalettavarat metallirakeilla sinkopuhdistuslinjastolla. Ajoneuvot, kontit ja muut suuremmat kappaleet esipuhdistetaan metalliraepuhalluksella 15 metriä pitkässä puhallushallissa. Tuotteet siirtyvät sisätiloissa puhdistuksesta suoraan maalaamoon. Maalaamon järjestelmät ja laitteet mahdollistavat korkealuokkaisen korroosionestopintakäsittelyn ympäristöystävällisesti kontrolloidussa olosuhteissa ISO-laatujärjestelmän mukaisesti. Suomen terästekniikka.fi